Joo, mä oon tosiaan Merja Saanilehto ympäristöministeriöstä, työskentelen ympäristönsuojeluosastolla siellä. Tapio Heikkilä olisi meillä ollut vielä oikein tämmöinen maisema-asiantuntija, hän ei valitettavasti tänään päässyt tänne, että mä yritän nyt häntä vähän sijaistaa. Ja itse asiassa tämä mun näkökulma nyt tähän päivän teemaan lähtee ehkä tuolta vihreästä taloudesta. Se on asia, jota mä oon tässä viime vuoden lopulla, tämän vuoden alussa aika paljon ollut koordinoimassa, valmistelemassa meidän talossa. Ja sitten mulla on tämmöinen biotalouden näkökulma ehkä myöskin tähän aiheeseen. Ja taustaltani mä olen ympäristöekonomisti, että tämä on mulle kyllä hyvin semmoinen läheinen ja tärkeä aihe kaiken kaikkiaan. Tästä varmaan mennään eteenpäin. Mä tuossa viime viikolla joku ilta lueskelin taittoversiota tästä ihastuttavasta julkaisusta, Maiseman tarina, ja se tietysti inspiroi myöskin mua itseeni. Ja kirjoittelin ylös siinä huomioita Maiseman tarinasta Etelä-Savossa. Mä oon siellä ollut joskus yleiskaavoitusosastolla Savonlinnassa, että tämä on sillä tavallakin mulle tuttu. Ja jos itse olette siellä liikkuneet, niin voi olla, että tuttuja elementtejä tulee mieleen. Savonlinnasta, oopperajuhlista, ehkä Punkaharjulta, ehkä jopa sieltä Pihlajaveden saaristosta, joka on varmasti tämmöinen tyypillisesti piilotettu helmi. Ei voi ehkä arvata Savonlinnan torilla, minkälainen saaristomaisema siitä aukeaa parin saaren jälkeen. Ja siellä aika vähän toistaiseksi on myöskään tämmöisiä tuotteistettuja palveluita, mutta sen alueen arvo kyllä varmaan tunnetaan. Ja kysymys on siitä tietysti, että minkälaisella yhteistyöllä mennään eteenpäin. Tuossa listassa, jota Etelä-Savosta mietin, siinä on itselle tärkeitä. Tiedän paljon ihmisiä Helsingistä, joille nämä asiat ovat tärkeitä. He menevät sinne joka vuosi, kesällä ja talvellakin. Mutta siellä on varmaan myöskin muutama klisee mukana. Ja kysymys on tietysti, että kuinka eteenpäin. Kuinka tällaisella alueella, jossa ihmiset, voi sanoa, he hengittävät sitä maisemaa, ja hyvin moni heistä myöskin elää siitä maisemasta, kuinka siellä yhä enemmän pystytään ymmärtämään maiseman arvo, sen lisäarvo erilaisissa toiminnoissa ja myöskin se tulevaisuus, mitä se tuo alueelle. Näkisin kyllä, että esimerkiksi venäläiset ovat tämän arvon erittäin hyvin jo tänä päivänä ymmärtäneet, ja se on ehkä ollut yllätys myöskin eteläsavolaisille. No, tämä käsite, jonka kautta tätä maiseman arvoa haluaisin nähtävän ja mietittävän, on ehkä juuri tämmöinen ekosysteemipalvelujen käsite. Sitä paljon käytetään, koska se on kokonaisvaltainen ja se nimenomaan yhdistää toiminnot ja visuaalisuuden ja monet tekijät. Mutta se lähtee tietysti luonnonprosesseista ja kaikista siitä materiaalisesta hyödystä, jota luonto meille tarjoaa. Mutta se huomioi sitten myöskin luonnon laajemman merkityksen. Ne säätelevät ja ylläpitävät prosessit esimerkiksi ilmastoon liittyen tai vaikka kosteikkojen ylläpitoon tai pölytykseen. Ja ekosysteemipalveluihin kyllä kuuluu aivan oleellisena osan myöskin kulttuuriset arvot ja hyvinvoinnin ylläpitäminen. Eli jos me pystymme näkemään tämmöisen vähän laajemman käsitteen kautta maisemaa ja toimintoja, niin ehkä me paremmin myöskin sitten näemme sen kokonaisuuden. No sitten tämä vihreä kasvu, josta tuossa mainitsin. Tässä on yksi määritelmä siitä ja se ei ehkä ihan hirmu hyvin nyt sitten taivu tähän maisemaan, mutta joka tapauksessa vihreä kasvu korostaa ympäristön ja talouden välistä vuorovaikutusta. Meillä kestävä kehitys on tuttu termi, mutta vihreässä taloudessa ehkä yhä enemmän halutaan ymmärtää se, mikä on talouden ja mikä on ympäristön arvojen välinen suhde ja mikä on se lisäarvo, mitä voimme maisemasta ja muista ekosysteemipalveluhyödyistä löytää hyvinvoinnille. Mutta joka tapauksessa niin meillä on tässä melkoinen haaste edessä tämän laajemman kuvan ymmärtämisessä ja tämä nyt tehty työ niin varmasti vie tässä nyt jo askeleen eteenpäin. Meillä ei Suomessa ole mitään tämmöistä vihreän talouden strategiaa tällä hetkellä valmisteillakaan, vaikka asiasta paljon puhutaan. Siitähän toki puhutaan myös maailmalla paljon.
Mutta sen sijaan meillä on valtava määrä strategioita, varsinkin tällä hallituskaudella. Niitä on tullut vielä nippu lisää ja niitä on toista sataa. Yksi tärkeä on tosiaan tämä biotalousstrategia, jota parhaillaan valmistellaan. Siinä on kolme ministeriötä liikkeellä. Työ- ja elinkeinoministeri, maa- ja metsätalousministeriö ja ympäristöministeriö. Ja tarkoitus olisi, että meillä olisi huhtikuussa jo esitys valtioneuvostolle biotalousstrategiasta. Visio on jo pohdittu aika pitkälle. Se on jotain tähän suuntaan, että biotalouden kestävät ratkaisut ovat Suomen hyvinvoinnin ja kestävän kasvun peruste. Tämä on aika kyllä tietysti laaja lupaus. Ja sitä on pyritty avaamaan sitten toimenpiteitä tässä mietittäessä myös siihen suuntaan, että biotalous todellakin sisältää myöskin aineettomia hyötyjä laajemmin tämmöisen ekosysteemipalvelujen näkökulman. Se tietysti tarkoittaa sitä, että me yhä paremmin eri välineillä pyrimme tunnistamaan, että mitä ne aineettomat, vaikka maisemahyödyt ovat, ja mitä ne tarkoittavat Suomen hyvinvoinnille ja talouden kasvulle jatkossa. Tässä on joitakin kärkitavoitteita todennäköisiä, joita tässä strategiassa nyt strategiatuissa pyritään avaamaan. Ensimmäinen liittyy biotalouden resursseihin. Tässä on hyvin voimakas tämmöinen niin kuin raaka-ainepainotteinen lähtökohta, mutta kuitenkin haluttaisiin nähdä, että myöskin ekosysteemipalvelut ovat osa biotalouden resursseja ja myöskin niiden markkinoiden näkökulmaa tulee avata. Täytyy paremmin ymmärtää, että toimivatko meillä esimerkiksi maisemahyötyjen markkinat niin sanotusti tai millä tavoin niitä voidaan edistää. Tärkeänä nähdään myös se, että nousemme näistä kukin omasta toimintaympäristöstä yhteistyöhön. Halutaan rikkoa rajoja. Koulutuksessa muun muassa meillä on paljon biotalouteen, luonnonarvoihin liittyvää koulutusta, mutta ehkä sielläkin pitäisi tehdä yhä enemmän yhteistyötä ja nähdä niitä tulevaisuuden mahdollisuuksia. Ja tietysti myöskin kumppanuudet eri tasoilla yrityksissä, meillä valtion tasolla, mutta varsinkin siellä kuntien, maakuntien, seutukuntien tasolla tarvitaan yhä enemmän kumppanuuksia. Ja niidenkin kehittämiseen on tietysti välineitä, jotka täytyy ottaa käyttöön. Sitten korostetaan rohkeita kokeiluja, vahvaa kotimarkkinaa tässä yhteydessä, mutta joka tapauksessa kokeiluhankkeita. Tarvitaan niitä melko jämeriä, vaikuttavia kokeiluja, joita voidaan mahdollisesti monistaa tai joista voidaan oppia. Ja myöskin täällä maiseman puolella. Ja sitten tietysti paikallisia ratkaisuja nimenomaan. Täällä on todettu, että esimerkiksi terveyden ja hyvinvoinnin kokeilupalveluja ja alueellisten voimavarojen hyödyntämistä, arvoverkkoja ja resursseja. Palatakseni sinne Etelä-Savoon, siellä kauan sitten jo Martti Talvella oli se veturi, joka sai aikaan tämmöisen laajan liikkeen alueellisten voimavarojen hyödyntämiseen ja pystyi saamaan mukaansa tuhansia ihmisiä. Ja tämän tyyppisiä kuvioita tietysti tarvitaan yhä enemmän jatkossakin. No sitten toinen strategia, joka tässä haluaisin mainita, on tietysti luontostrategia, joka valmistui viime vuoden lopulla. Luonnon monimuotoisuuden kestävän käytön strategia. Ja sielläkin on nyt aika paljon ollut painotusta siihen, että halutaan luonto osaksi valtavirtaa. Halutaan nähdä luonto laajasti. Ja lisätä tietoa ja ymmärrystä ja myöskin kannustimia siihen, että luonnon arvojen merkitys todella tunnistetaan. Tämä niin sanottu kulttuuriluonto on vahvasti tässä strategiassa mukana. Perinnebiotooppien ylläpito on suuri haaste Suomessa edelleen. Ja sitten muun muassa siis myöskin lajistojen ylläpito lähtien viljelypuutarhakasveista eteenpäin. Ja myöskin muut ihmisten muokkaavat ympäristöt. Niitä löytyy paljon kaupungistakin ja niillä on esimerkiksi Malmin lentokentällä tuntuu olevan hyvin monenlaisia arvoja ja paljon on kiistelty siitä, mikä alueen käyttö jatkossa voi olla. No, sitten mitä tällä hetkellä tehdään? Meillähän tehdään myöskin kulttuuriympäristöä koskevaa strategiaa. Siinä on ympäristöministeriö
ja opetusministeriö yhteistyössä. Ja yhteistyössä ja sieltä varmaan saadaan tähän maisemanhoitotyöhön yhä enemmän eväitä. Mut kuten tuossa jo mainittiinkin, niin tämä kysymys siitä, että mitä siis maisema on, se on kuvaa, visuaalisuutta, se on toimintoja, se on laajoja kokonaisuuksia, yksittäisiä helmiä. Meillä on valtava määrä välineitä Suomessa maisema-arvojen tuotteistamiseen tai niiden lisäarvon hyödyntämiseen. Jokamiehen oikeudet, mä nostin tähän listalle ensimmäisenä. Se on asia, joka on varmasti suuri voimavara Suomelle ja tämän kokoisessa maassa. Jokamiehen oikeuksia käyttämällä ja osaamalla niitä käyttää, ihmiset todella löytävät myöskin luonnonmaisemat. Meillä on kansakunta, joka osaa liikkua luonnossa vielä varsin hyvin. No sitten meillä on tietysti alue- ja yhdyskuntasuunnitteluvälineet, kaavoitus, maakuntakaavasta lähtien, yleiskaava, yksityiskohtaiset kaavat. Ja näissä arvokkaat maisema-alueet ja siis jatkossa kulttuurimaisema-alueet yhä merkittävimpänä mukana. Sitten meillä on kansalliset kaupunkipuistot. Esimerkiksi Porissa on tällainen kaupunkipuisto, Kotkassa, parissa muussakin kaupungissa. Ja niitä on paljon hakemuksia tai suunnitelmia vireillä. Se on väline, kunta itse hakee tämmöistä kaupunkipuistostatusta, määrittelee sen alueen, sen ominaisuudet. Ja sen arvon tavallaan, ja ympäristöministeriö sitten vahvistaa näitä. Oli viime syksynä Porin päivänä Porin torilla, ja siellä kerrottiin Porin kaupunkipuistosta, ja multakin kysyttiin, että mitkä ne mielipaikat Porissa ovat, ja kyllä mulla oli kaksi hyvin tärkeää mielipaikkaa siellä, vaikka en porilainen olekaan, mutta alueita, joille aika usein kuitenkin palaan. No sitten tietysti virkistysalueen reitit ovat tämmöistä kunnallista toimintaa. Luonnonsuojelualueet, maisemanhoitoalueet, ne on jo sitten enemmän tämmöistä valtakunnallista valmistelua, mutta joilla on usein erittäin suuri paikallinen merkitys. Luonnonhoitosuunnitelmat ja suojelusopimukset yksityismaalla, siinä on jo vahva tämmöinen niin kuin yksityinen ote. Maisemanhoitosuunnitelmia voivat tehdä vaikka kyläyhdistykset. Ja sitten tietysti yksittäiset maisemakohteet, joissa usein aloitteen tekijä on yksittäinen tila. Se voi olla myöskin ulkopuolinen toimija, ja joissa siis esimerkiksi maaseututuilla, maaseudun ympäristötuellakin on roolinsa näiden toimenpiteiden rahoittamisessa. Ja maisema-arvokauppa on tietysti kysymys, josta aina silloin tällöin nousee esiin, ja silläkin voi olla potentiaalia. Eli maisema on yleinen ja yksityinen ja siinä on todella paljon mahdollisuuksia ja myöskin välineitä, jotka todella tukevat tämmöistä myöskin yhteistyötä ja vähän pidemmänkin aikavälin suunnittelua. Tähän loppuun mä ajattelin ottaa pari kuvaa. Toinen on tuolta Mustasaaresta. Siellähän on aivan uusi suojelualue Unescon maailmanperintökohteena, tämä maannousema rannikkoalue, ja yövyimme siellä tämmöisessä ihastuttavassa paikassa, ja siinä aivan lähellä oli sitten opastettu reitti tänne suojelualueen reunalle, ja siellä oli sitten tämmöinen saltkaaret suolasirotin näköalatorni, josta voimme nähdä koko alueen, ja siellä oli todella paljon veneilijöitä ja patikoijia ja kanotella kulkevia porukoita tutustumassa siihen alueen. Ja siellä oli myöskin semmoinen kulttuuritapahtuma sitten juuri silloin, kun me itsekin siellä liikuimme. Ja toinen, pahoittelen vähän kuvan laatua. Mä en ole tämmöinen maisema-arkkitehti, enkä kovin hyvä valokuvaaja, ketä on otettu melko myöhään illalla, mutta Jurmon maisemista. Sehän on liittyy Saaristomeren kansallispuistoon, joka on varsin vanha suojelualue Suomessa. Ja tämä Jurmon tarina on erittäin mielenkiintoinen, ja siitä on paikallinen Agneta Andersson tehnyt myöskin kirjan, Jurmon kylä, lähimpänä merta. Ja esimerkiksi siitä erittäin hienosti käy ilmi, minkälainen historia Jurmolla on. Ja toisin kuin tuosta kuvasta voisi päätellä, niin Jurmo ei todellakaan ole mikään syrjäinen paikka. Siellä käy tuhansia
tai kymmeniä tuhansia veneilijöitä vuosittain. Siinä on jatkuva yhteysalusyhteys. Siellä voi tavata tuttuja ympäri Suomea, jopa Eurooppaa. Se on todella elinvoimainen paikka, mutta siellä on tietty näkemys myöskin sen paikan arvosta, ja varsinkin paikallisilla ihmisillä se näkemys on hyvin voimakas. Eli tässä lyhyesti, tuossa on muutama verkkosivuosoite, josta löytyy lisää. Ja nyt jos miettii sitten tätä tuotteistamiskysymystä, niin Tapio Heikkilän kanssa jutellessa, niin hän kyllä mainitsi, että meillä itse asiassa aika paljon on niin kuin teknisen tason välineitä maisemansuojeluun, mutta yhä enemmän tarvitaan sitä niin kuin yhteistyöalustoja ja erilaisia myöskin ehkä tukijärjestelmiä, jotta voidaan asiassa edetä, ja myöskin käytännön ideointia. Ja yksi tämmöinen ihan hyvin konkreettinen idea on varmasti nämä perinnemaisemat ja niiden ylläpito. Voisiko niistä löytyä yhä enemmän myöskin liiketoimintaa maaseudulla, koska maisemaan tarvitaan monta puurtajaa, jotta saadaan se hieno kokonaisuus. Kiitoksia.